No niin, hyvää keskipäivää messuyleisö. Täällä Satakunnan omalla lavalla, Sanojen Satakunta-lavalla meillä jatkuu päivän rikas ja monipuolinen ohjelma. Äsken kuultiin Samurai Rauni Reposaarelaisen elokuvateon projektista ja nyt siirrytään vallan toisenlaiseen maailmaan, nimittäin meillä on keskustelun aiheena vauvojen värikylpymenetelmä, joka on tällainen hyvin uraa uurtava, ainutlaatuinen konsepti Suomessa, joka on siis saanut alkunsa Porista, Porin lastenkulttuurikeskuksesta. Ja siitä on mun kanssa täällä juttelemassa lastenkulttuurikeskuksen johtaja Päivi Setälä. Hei, tervetuloa. Kiitos. Ja sitten Sanna Pajunen-Kyynäräinen myös lastenkulttuurikeskuksesta ja vauvojen värikylpyohjaaja, eikö vaan? Kyllä. Kyllä. Voitaisiin ihan heti alkuun ottaa vähän, jotta yleisölle tulee tutuksi, mistä ollaan puhumassa, niin pieni tällainen katsaus historiaan. Eli mikä on vauvojen värikylpy ja miten tämä menetelmä on aikoinaan saanut alkunsa? Lähdetään siis liikkeelle sieltä historiasta, eli mennään tuonne 2000-luvun alkuun, jolloin tämä vauvakulttuuri ei ollut ollenkaan sen kaltainen, mitä se nykyisin on vaan vasta niin kuin vähän ponnisti päätään. Silloin oli vauvoille ja vauvaperheille suunnattuja muskareita ja vauvauintia ja sellaista, mutta ei mitään tällaiseen visuaaliseen kulttuuriin liittyvää tai maalaamiseen. Ja se rupesi mietityttää, että miksei sitä ole huomioitu, koska vauvathan kuitenkin niin hyvin paljon on kiinnostuneita materiaaleista ja jälkien tekemisestä ja muuta ja hyvin semmoisia niin kehollisia ja kokonaisvaltaisia ja kaikki tämmöinen niin visuaalinen toiminta oli kuitenkin suunnattu 2-3 vuotta sitä ylöspäin oleville, että jos oli jotain säännöllistä niin kerhoa tai muuta. Ja silloin ryhdyttiin miettimään, että olisiko tämä mahdollista ja mitä voitaisiin tehdä kehiteltiin vähitellen tämä jokainen sai työpaja, joka sai nimekseen vauvojen värikylpy. Ja siitä sitten eteenpäin. Ja 2003 vuonna on ensimmäiset työpajat ollut ja siihen tullut perheitä. Eli se lähti aika konkreettisesta havainnosta, että tällaista toimintaa ei vauvaperheille ollut. Ja nyt kun ajattelee, niin sehän on hirveän, voisiko sanoa muodikasta, että vauvaperheet harrastaa. Vauvoille on monenlaista harrastustarjontaa. Vauvojen värikylpykin on tainnut levitä nyt ympäri Suomea, onko käsittänyt oikein? Joo, kyllä. Siis mehän ollaan koulutettu ohjaajia 2006 vuodesta asti, että silloin kun me aloitettiin Porissa nämä ensimmäiset työpajat, niin se yllätti se suosio todella, että meillä tulee todella paljon osallistujia, että alkuvuosina se buumi oli ihan mieletön, että aivan syntymättömiä lapsia niin ilmoitettiin työpajoihin ja sitten tuli todella tarve, että näitä pajoja pitää olla ja meillä pitää olla ohjaajia, jotka osaa tehdä. Ja sen jälkeen me ryhdyttiin kouluttamaan ohjaajia, koska alkoi tulee vähän tällaista, että hei, mäkin rupean vetää ilman, että mitään käsitystä, että mitä tekee tai mitä voi tehdä. Ja 2006 vuodesta asti me ollaan koulutettu ohjaajia, joita on nyt sitten ympäri Suomea. Sanoo vähän tarkemmin. Itse asiassa mulla on tää vähän lisätietoa asiasta tästä kuvallista. Eli ollaan koottu vähän tästä pientä karttaa. Tästä vähän näkee, että missä päin Suomea on meidän ohjaajia. Eli hyvin runsaasti on siellä nuolia pitkin karttaa, erityisesti etelässä, mutta ihan tietysti tuolla näkyy Rovaniemi, Ranua, Kuusamo, Joo. Eli todella voidaan sanoa, että ollaan läpi Suomen. Kyllä, joo. Koulutuksia pidetty ja metodi on levinnyt laajalle. On ja joka vuosi tulee lisää kiinnostuneita ja lisää koulutetaan ohjaajia ja siitä tulee tietysti lisää täpliä karttaan, että kyllä nyt en ole nyt ihan siinä kartalla, koska itse asiassa olen äitiyslomalla ollut tuossa töissä, että tuuraan tässä tuuraajaani, mutta mitä tämän vuoden koulutukseen tulee, että mistä päin Suomeen, että kyllä noihin paikkoihin monesti, missä tuolla nyt ei ole noita täpliä, niin myös kaivataan sitä värikylpyn harrastusta.